Hei ja lämpimästi tervetuloa kehittämään lukion kotitalousopetusta. Minun nimi on Venla Huldén, olen kotitaloustieteen maisteriopiskelija Itä-Suomen yliopistosta ja kirjoitan parhaillaan gradua lukion kotitalousopetuksen kehittämisestä. Mä tutkin mun gradussa lukion kotitalousopetuksen nykytilaa, sen mahdollisuuksia, haasteita ja tulevaisuuden näkymiä. Tämä tutkimus toteutetaan Delfoi-tutkimuksena, joka on tulevaisuuden tutkimuksen tutkimusmenetelmä. Delfoi-tutkimukselle tyypillistä on kerätä aineisto ensinnäkin kaksivaiheisesti ja sitten alan asiantuntijoilta. Ja sen takia mä olenkin tosi kiitollinen, että juuri te olette osana mun tutkimusta ja kehitätte lukion kotitalousopetusta. Se on äärimmäisen tärkeää. Ja sitten vähän tähän mun aineiston keruuseen. Eli tosiaan sanoin aikaisemmin, että kaksivaiheisesti toteutetaan, niin ensimmäisessä vaiheessa saatte vastata WebRopol-kyselylomakkeeseen, missä kartoitetaan taustatietoja ja sitten siellä on muutamia väittämiä ja avoimia kysymyksiä. Ja sitten lisäksi on tällainen digitaalinen Kialo-keskustelualusta, josta mä kohta kerron lisää. Ja sitten kun olette vastanneet niihin, niin niiden pohjalta mä luon uuden tällaisen Kialo-alustan ja sitten syvennetään tätä tutkimusta ja sen aineistoa tarkemmin. Mutta nyt mä voisin näyttää, miten se Kialo toimii, koska se voi olla monelle vieras. Eli mä lähetän teille linkin siihen ja kaikkien tähän aineiston keruuseen sähköpostilla. Ja nyt odotetaan, että... Noin. Eli tässä on tämä Kialo. Siellä on nyt vähän kerrottu tästä kirjallisesti, mutta siellä on erilaisia väittämiä ja sitten teidän tehtävänne on arvioida väittämien painoarvoa 0–4. Ja 4 on täysin eri mieltä, 1 on jokseenkin eri mieltä, 2 en osaa sanoa, 3 melko samaa mieltä ja 4 täysin samaa mieltä. Ja lisäksi siellä sitten äänestetään näitä väittämiä, joko samaa mieltä tai eri mieltä, ja sitten kommentoidaan ja perustellaan omia vastauksia. Ja tämä on siis kaikki täysin anonyymiä. Ja sitten painetaan Enter. Ja täältä näkyy väittämät. Ja voitte painaa aina ensimmäistä väittämää. Ja mitä mieltä siitä olette, niin tästä kun painaa tästä viivasta pohjaan, niin täällä näkyy tämä 0–4 lista. Tämä oli siis täysin eri mieltä ja 4 täysin samaa mieltä. Ja painatte siitä, mitä mieltä olette. Ja sen jälkeen pros samaa mieltä ja cons eri mieltä, niin voitte sieltä laittaa kommentin ja kirjoittaa oman mielipiteenne tai näkemyksenne asiasta ja sitten painaa save, jonka jälkeen muut näkevät myös, ja tämä on siis anonyymiä edelleen, ja sitten te pystytte vastaamaan näihin toisten kommentteihin ja luomaan yhdessä keskustelua. Ja tuosta, kun painaa otsikosta lukion kotitalousopetuksen edellytyksiä, niin pääsee alkuun ja sitten pystyy tekemään saman kaikille 15 väittämälle. Ja kun alkaa syntyä keskustelua, niin tänne alkaa tulemaan punaisia ja vihreitä kohtia ja sitten se hahmottuu aika hyvin. Ja samoin tämä pyörylä tulee täyteen erilaisia värejä ja sieltä sitten pääsen analysoimaan vastauksia. Tosiaan aikaa vasta on 6. huhtikuuta asti, jonka jälkeen tämä sulkeutuu ja sitten mä lähetän myöhemmin teille uuden Kialo-keskustelualusta
linkin ja sitten tämä onkin teille jo tuttua. Mutta kiitos edelleen, kun olette mukana ja palataan asiaan. Moi moi!